Rauhoitu sinne. Kato, kun mä rauhoitun! Hei! Mitä sä nyt meet? Älä koske muhun! Mustavarot on hankkineet luonnetodistajia sua vastaan. Mistä ne nyt sellaisia on repinut? Kaikkihan rakastaa mua. Lapset kyseli, että kuka täällä heittelee astiota seiniin. Mä valehtelin, että se olin minä. Mä tiedän, mitä me tehdään. Sä autat mut pakoon täältä. Faija. Terve, terve.